Perjantaina tehdään kurpitsapizza ja oreojuustokakku. Vieraana laulaja Katri Ylander. Sä oot innoissa sun uudesta levystä. Joo, olen. Kyllä. Ilman muuta. Ja siis siitä on niin pitkä aika. 7 vuotta sitten. Mukana myös Minttu Räikkösen kahvivinkki. Minttu näyttää Sveitsin kodissaan, miten tehdään hänen suosikkinsa dalgona-kahvi. Mitä tänään syötäisiin? Perjantai. Perjantaisin 6:30 Maikkarilla ja MTV-palvelussa.